Juko Vähätiitto ja Tampereen sähkölaitoksella data-analyytikkona. Työtehtäviin kuuluu tavallaan kaksi kokonaisuutta, josta toinen on tuotannon analyysi ja optimointi ja toinen on asiakasanalyysi. Tuotannon analyysissä on kyse siitä, että tuotetaan jokainen ajanhetki meidän kaukolämpö ja sähkö optimaalisesti, koska hinnat muuttuu, ulkolämpötila muuttuu, meidän laitosten käytettävyys muuttuu. Niin mun työnkuvaan enimmäkseen kuuluu tavallaan semmoiset kehitystehtävät, eli miten me jatkossa voidaan tehdä se vielä paremmin. Asiakasanalyysissä on kyse vähän erilaisesta ongelmasta. Dataa on paljon enemmän ja siitä suurin osa ei välttämättä ole merkityksellistä, mutta osa on hyvinkin merkityksellistä. Yksi iso kokonaisuus, missä on ollut mukana nyt viime talvena, on ollut kysyntäjoustopalvelun tuotteistaminen, eli on luotu uutta palvelua, että miten meidän asiakkaat voisi joustaa niiden omassa kulutuksessa niin, että säästöä tulee asiakkaalle ja sitten toisaalta vähennetään hiilidioksidipäästöjä, koska voidaan meidän huippukuormalaitosten käyttöä vähentää. Niin siihen liittyen on sitten analysoinut lukuja, että muut pyörittää sitä projektia ja keskustelee, että mitä tässä pitäisi tehdä ja sitten kun tarvii laskea jotain, niin mä oon sitten toiminut siinä apuna. Edelliset 5 vuotta on kyllä ainakin osoittanut vääräksen oletuksen, että täällä oltaisiin laitos ja tehtäisiin laitoksena asioita, vaan täällä oikeasti ollaan löytämässä niitä ratkaisuja ilmastonmuutokseen ja tuntuu, että tekemisellä pystyy vaikuttamaan asioihin. Täällä oikeasti pääsee viemään asioita monen erilaisen ammattilaisen kanssa eteenpäin.